Jes, jes, joo. Nyt ollaan takaisin. Sain jonkun viestin. Indus siellä viestittelee. Mutta me nyt tuhotaan taloja. Tuosta noin. Hei, me tarvitaan muuten roskissysteemi tänne. Semmoinen voitais tehdä. Tuotan nyt äkään vähän taloja, jos tää löytyy talo. Tuolta. Noin helvettiin. Ups! Sieltä lähti joku iso talo. Hiattaa. Plim plong. Tuolla on joku pikkuinen talo. Heippa. Heippa vaan. Vieläks meillä on paljon tää? Tuolla on jotain. Noe. Dii, näyttää ihan varmalta. Jep, tuolla on vielä jossain. Kylläpä niitä nyt tullaan. Missä täällä? Tossa. Okei. Okay. Pitäisikö tänne tää kans tommonen roskishässäkkä. Tänne vähän näitten lähemmälle. Tänne lähemmäs näitä. Joo. Täällä on tilaa. Mitä tää valittaa? Mikä toi on? Liian vähän servise. Mitä sä haluut? City service. Near this building. No siis minkälaista sä haluut siihen vieressä? Pistetään siihen tämmönen roskalaitos viereen, niin varmaan tykkää. Jonkunlainen tie nyt johonkin pitäisi saada, mihin tungetaan lisää roskiksi. Joo, tosta. Vedetään tosta joku semmonen kiva. Kiva mukava. Ups, pamautin vähän mikki. Tehän kattokas tänne näin. Tämmönen alue. Noin. Sitten tänne tähän noita muutamat dumpit ja sitten vähän tommosia, mitä nää on? Roskispolttojuttuja. Poltetaan roskiksi. Ai vitsi, toi meni vinoon toi. No ei saa, että saadaan varmaan siinä tehty joku tämmönen ehkä tsekä. Ei saa, voi elämä. Voi elämä. Joo, meni pois. Tehäns tosta vähän suorempi tie. Onks nyt suora? On. On! Elikkä me saadaan nyt... Eikö toi varmaan siirretään tuosta? Saadaanko me se tohon? Kyllä saadaan. Mahtusko muuten ne vähän paremmin? Kokeillaas vielä. Tehäns näin itse asiassa, joo. Sitten tungetaan vielä yksi tuohon. Kumpi näistä olisi parempi? 48 tonnia viikossa. Tää on helkutti parempi. What? Ai jaa, joo, niitä pitää olla varmaan sellainen pieni tie tossa. No, vedetään pikkutie. Vedetään tosta. Ah, se on nyt yksi suuntainen. No ei se varmaan meitä haittaa. Joo.
Okei, vähän tarvittais alaspäin tätä settiä. Tehdään 2 tohon. No mikä tie tää on? Eiku niin, tossa on toi tie. Saadaanko me siitä säädetty. Tehdään tossa 2 suunta. Mitä tapahtuu? Onko se nyt 2 suunta joka suunta? En minä tiedä, mitä helvettiä. Eiku niin, tälleen. Tosta vielä. Saadaanko me nyt käännettyä toi... Tämä näin. Mä halusin sen tohon samaan... ...settiin tohon noin. Vai pukittaaks nyt? En mä tiedä. No voi helvetti. Mites mä teen tota tien nyt tohon? Joo, tää on melkoista säätöny. No, come on. Nyt se on noin päin. Tarvitaan toi tietos pois. Yhdistetään tohon. Tohon. Tää voitais yhdistää tonne alas. Joo. Jes. Nyt ne on silleen suhkot järkevästi. Ehkä. En tiiä. Mitäs tänne vielä mahtuis? Tohon mahtuu jotain ehkä. Mahtuis kyllä yksi pläntti tohon noin vielä, jos pidetään tuota tietä vähän alaspäin. Siihen menis vielä. Hyvin menis. Kokeillaan. Meneekö se tohon? Ui vitsi meni. Saadaanko me toinen suoraan noista? Ei saada. No eihän me pidä tosta. Mitä hittoa nyt? Otetaan se tosta ihan pois tieltä. Hups! No niin, lähti pois. Tätä meidän pitäisi saada vähän alaspäin vaan. Vaikka yhdistetään tohon noin. Tuohon. Mahtuisiko tohon? Mahtuu. Sit vaan toi yhdistetään tohon tien. Hei, miksei mene senkin? Voi vitsi. Pistetään vähän tonne päin. No hitto. No joo, kai se toimii noinkin. Toivon ottaa pois tästä. Noni! Ai nää tarvii sähköä, vettä kaikkea. Vesi onnistuu helposti. Mistä vedetään sähköt sitten? No samaa reittiä melkein. Paitsi että... Tosta.
Noin. Kattokaa, kun sieltä lähti hitosti autoja. Nyt tohonkin tulee ruokat. Siihenkin voisi tehdä yksisuuntaisia juttuja. Kaikennäköisiä ramppeja. Sieltä lähti kuin 100 autoa. Mahtavaa. Tosta muuten voisi tehdä yksisuuntaisen rampin tonne noin. Tehdä semmonen. Katsotaas. Tää tämmösen rampin. Tuleeko siihen joku hullu liikenne, mulla helvettiä? Totta kai siihen tulla. Eikö mä haluu sit yksisuuntaisen, kiitos. No vedetään tällasen. Eiku niin, se kääntyy kumminkin tonne. Mä en halua, että se kääntyy tonne noin. Voi helvetti. No ihan sama. Tähänkin vois kyllä rakentaa tommosta liikenneympyrää. Hitto kun niitä ei pysty korottamaan noita. Näitä näin. Se olisi niin hyvä. Tekis katkaa sille, että... Jos tää tulisi jokin tähän näin. Toi liikenne tulisi tuohon. Tuo tulisi tohon liikenne. Nää menisi tonne. Joo. Tehdään tähän liikenneympyrä, kuulkaa. Nyt kyllä vähän tuhotaan meidän tietä, mutta ei kai se haittaa. Tänne lähti ne autot. Noin. Tää on sitä tulevaisuutta, kun on tämmösiä lentäviä autoja. Okei. Okay. Kumpis me halutaan? Me halutaan tommonen large. Large. Silleen ne sais helposti yhdistettyä. Tungetaan tohon. Jep. Siis noihan voi poistaa ihan nämä näin. Yhdistää tosta vaan sille mitä haluat. Eiks ollut tämmönen? Yhdistä sen tohon. Jep. Jep. Sitä tarvitaan tuohon pois tosta. Yhdistetään tää tuohon. Otetaan tuo. Tästä yhdistetään tuohon. Ja ton sit voi yhdistää vaikka tohon, jos haluu. Halutaanko me? No, yhdistetään. Ehkä joku haluaisi tulla. Noin. Noniin. Nyt on tos vähän liikenneympyrät siin. Ympyrää, siis. Se vähän auto tossa ruuhkassa. Hetkinen, onks toi nyt tärkeä tämä tässä, kun me saadaan täältä liikenne tulee tänne näin. Me voitais melkein tää poistaa tästä kokonaan. Koska ne pääsee tätä kautta nyt. Täältä näin. Tohon kyllä voi nyt tulla ruuhka. No joo, en tiedä. Katsotaan miten se siitä kehittyy. Ei jumalauta, tänne kyllä tulee ihan jäätävät ruokat tännekin. Tätä aluetta pitäisi alkaa kehittää. Kehittää eteenpäin. Roskasysteemit pitäisi olla ihan hyvä malli nyt.
Päätin sanoa, että poltto. Uni voisi nyt ottaa vähän lisää. Rahaa ei riitä. Mitäs tää valittaa tää? Turista ehkä pitäisi saada lisää. Junat vois ehkä auttaa siinä asiassa. Ja jotain niinku nähtävyyksiä. Tännekin voisi tehdä lisää näitä polttounia. Tai näitä kierrätyskeskuksia. Joo. Mitä ihme serviseen nyt haluan? Haluuksin niinku pallolaitoksia vai mitä? No pallolaitos vois olla ihan jees. Tuonne firehouse. Missä olisi mukava? No tossa olisi tilaa. Tehdään siihen. No ei nyt tykynyt ollenkaan siitä. Haluuks ne poliiseja sitten? No pistetään poliisilaitos viereen. Tänne näin. Nyt ne tykkäs. No erittäin iloisia. Haluuks ne vielä jotain? Klinikka? Hautausmaa? Jotain muuta mukavaa. Tai ehkä transportti ne voisi olla, semmoista halua. Voitais kyllä jossain vaiheessa tehdä tota tämmönen bussiterminaali tännekin näin. Tämmönen siis. Ja sitten tehdä tänne vähän noita linjoja. Koska se voi olla ne niinku... Ne tarvittaa liikennet lisää. Kun en viittisi tehdä nytten tota... ton terminaalin... kautta sitä. Kun ne lähtee tuota kumminkin ne dösät liikkeelle vissiin. Et jos meillä olisi täällä oma terminaali, niin... se sitten... toimisi vähän paremmin. Se liikenne täällä. Joo, nyt noin paljon... tota, tyytyväisempiä noin yhdet tossa noin. Mut mitäs toi yksi vielä valittaa? Se voi olla, että tää haluu nyt sitä... jotain. No joo, sieltä lähetti. Abandoned. Ei ollut tarpeeksi serviseen. Epa! Emme tule kaipaamaan. Tuolta vähän taloja pois vielä. Noin. Pitäis saada ottaa liikennet vähän tästä pois oikeesti. Onpas täällä paljon taas näitä hylättyjä taloja. Kuinkahan paljon toi Gargo-satama tuo rahaa meillä? Näkeekö te jostain? Olisiko budjetissa? Expense, income. Turistit tuo tosi paljon massia meillä. Joo. Mitähän? Lentokenttä on siisti, mut sen saa vissi vaan sit kun on 60 tonni saatu täytä.
Jeje. Se on ihan jees. Tää on oikeesti huono tää tie tässä, kun tää ei pysty päivittämään. Tääkin kasvaa ihan hyvää vauhtia. Kato taas tuota vähän statseja ja tämmösiä. Mites vesi? Ok, se on ihan hyvä mallilla. Roska, politiikka. Landfill usage 62%. Mites koulutus? Tonne tarvitsen kouluja. Koulu ei voisi tehdä. Mites happiness? Commercial happiness on vähän alhaalla. Healthy on hyvä malli. Mites levelit? Mitähän nääkin on? Niin varmaan, joo kyllä, okei. Okay. Tuuli, trafiikki. Muutamia ongelmakohtia löytyy. Saastetta löytyy. Jonnin verran. Mites melu? No pientä meluhaittaa on joka puolella. Fire safety. Tonne tarttis ehkä vähän. Ja tonne noin. Ihan jees. Crime. Ei oo hirveästi rikollisuutta tässä kaupungissa. Missäs kaikkialla meillä on poliisilaitoksia? Tuolla, tuolla. On niitä muutama. Joo, toi transportation on vähän vaiheessa. Siitä pitää alkaa oikeesti säätää. Population. Ihan jees. Outside connections. Hehe. Export. Turismi. Nää on vähän tälleen mestoilla. Jonnekin kyllä pitäisi tehdä semmonen kunnon turistilysä. Tänne voisi aloittaa tekemään jotain semmoista. Land value. Tuolla on kaikista parastoa. Mitäköhän sitä saa lisää? Ai vitsi, täältä puuttuu muuten kaikki tommonen puistot tämmöstä. Vois tehdä vähän jotain pientä. Mitäs täällä on? Tää on lenkkipolkuja. Puita. Mitäs puut? Puita sinne, niin musta isompaa puuta. Mukava metsä tähän, kiva. Kiva juttu. Jee, yeah, jee. Yeah. Eikö sitä saas niinku silleen spämmättyä vähän paremmin? Ei saa. Tähän se joku puisto. Mikä se on semmonen hyvä? Mikä tää oli? Small. Plaza with trees. Parkki with trees. Mites iso tää on? Aika iso. Mihin me saadaan tämmönen mahtuu? No, ei mihinkään. Jonkin tuohon tien vieressä. Joo, siinä on teillä. Olisiko joku semmonen pieni tommonen? Tää voisi ehkä mahtua jonnekin.
Tösättää tohon noin ihan rankasti vaan. Pistetään toinenkin jonnekin. Tonne. Sille, ettei se ihan hirveesti tuhoisi noita taloja. No hitto. Tösätetään tohon noin. Koska tää, no täällä on ainakin tilaa. Toho. Tuonne. Tää nyt sit lähtee pari. Saisko tuohon sai? Mahtavaa juttu. Missä on vielä ikävät oltavat täällä? Pitäisikö tösätä tänne toiselle puolelle? Tohon vaan. Tössäyttää, kattokas vielä tänne yksi johonkin. Tuo. Nyt on niin mukavaa meillekin kaikilla täällä. Tänne vois pistää vielä. Pistä joku toinen. Olisiko tää joku toinen? Miten iso tää on? On tää aika iso. Mikä tää on? No tää on kuin plaza. Tää vois mennä tonne kauppojen viereen. Tommonen. Pistetään tonne ja tänne näin. Kaikilla on mukava. Heti on paljon mukavempaa näiltä. Mitäs nää haluais tänne? Tykkääkö nää tämmöstä plazasta? Tunketaan tännekin pari plazaa. Ja tuohon yksi plaza. Onne noin. Joo, kattokaa heti rupes. Homma toimii. Japanilainen garden pistään kyllä jonnekin vielä. Tohon mahtuu, kattokaa. Ja pistetään tänne vielä. Tohon saadaan sit tuotu vain yksi talo. Tähän voisi pistää jonnekin vielä. Pistetään tohon, sit menee muutama talo paskaks, mutta ei saa, että... Kyllä nyt rupee olemaan puistoa täällä, kuulkaa. Ja kaiken näköis muut aktiviteetti. Tänne vielä haluttaisiin jotain, mutta... Ette saa. Loppuu rahat kohta. Jep. Ah hitto, tonnekin vois pistää kaikennäköistä. Hei, pistetään tonne joku plaza. Plaza pistetään. Pistetään tänne. Tohon yks plaza. Tännekin voitais pistää. Niinku, pistäänkö? Joo, pistetään tänne plaza. Siihen vaan hautausmaan viereen. Siinä on mukava viettää päivää. Perheen kanssa siellä kivasti. Köllötellä hautausmaan vieressä kivasti. Tehdään tommonen hito iso jostain. Mikäs tää on se magea? Tommonen park with trees. Missä meillä on tilaa? Tössäytellään tänne jonnekin. Tänne vaan. Tuohon noin. Jumalation. Tykkääks nää platsasta? Katotaan, sinne tuli. Pistetään tohonkin yks. No, siellä on kiva olla. Joo, heti on paljon mukavempi meininki täällä. Nyt loppu rahat. Ei saada enempää puistoa, kuulkaa. Erittäin siisti. Täälläkin rupes homma toimii. Täällä on tulipalkattakaa. Koko maailma tuhoutuu. Onks meillä tulossa piipa-auto? On. Sieltä tulee. Pilven piirtejä.
tulessa. Sinne lähti yksi jätkä sammuttaa, toinen lähti sisään kattoakseen mitä meininki. Joo, hyvin se sieltä sammuu. Alakertaa vettä vaan ja homma toimii. Korjaaks nää? Vai pitääks toi tuho? En tiedä. Kyllä sit korjantuu näköjään pikkuhiljaa. Yes, yes. Katsotaas tota, missä se on toi land value. Jossain se oli. District, laser, natural. Tossa. Jotka heti nousi ihan helvetissä täällä näin. Pistettiin noita puistoja tämmösiä. Elikkä niitä kannattaa näköjään pistää. Nousee land value ihan täysin. Ihan täysin. Täällä on nollas näköjään. Ihan low. Sinnekin siis puistoja kaiken näköistä. Mukavaa. Shittii. Saiskohan tänne tehty satama? Katsotaas muuten vielä. Tommonen. Kyllä sinne sais. Tosi jos saatais tää alue tästä ostettua, niin tossa olisi paljon parempi satama-alue. Se voisi tuoda kattokas vähän turismia tänne puolelle paremmin. Joo. Semmottis. Mut ei siinä. Voit jättää tätä tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Täytyy valittaa high encodingista jostain syystä. En tiedä miksi. Mutta joo. Ei siinä. Katsotaan ensi kerran lisää ja ihmetellään enemmän siellä päin näin. Okei. Ei muuta. Moro moro.